No niin, huomenta kollegat ja ystävät. Tervetuloa FIA Climate Briefingin pariin. Tänään aiheena on todellakin ilmastotavoitteiden politiikka ja yksityisemmin Suome ja ilmastotavoitteet. Minä olen Antto Vihma UPista ja vieraanamme on Markku Ollikainen. Jos Suomen ilmastoseminaareissa on joku henkilö, johon sopii kulunut sanonta, että hän ei esittelyä kaipaa, niin ehkä Markku Ollikainen olisi aika lähellä tätä henkilöä. Markku on siis ympäristöprofessori emeritus, tehnyt pitkän tieteellisen uran, julkaissut maatalouden, metsätalouden, ilmastopolitiikan ohjauskeinojen alalta lukuisia taloustieteellisiä julkaisuja. Yhteiskunnallisesta vuorovaikutuksesta hänet tunnetaan ehkä parhaiten ilmastopaneelin puheenjohtajana, pitkäaikaisena sellaisena. Markku on myös tunnustettu ja arvostettu opettaja. Tuossa vuosituhannen alkupuolella hän sai jopa meikäläisen derivoimaan muutaman yhtälön oikein, mikä oli melkoinen työmaa sekin. Meidän seminaari kulkee totutulla tavalla, eli itse käytän puheenjohtajan oikeutta ja sanon muutaman yleisen sanan, jolla johdattelen tähän pitkän aikavälin ilmastotavoitteiden politiikkaan. Ehkä hieman kysymyksiä siitä herättäen, minkä jälkeen Markku sitten pääsee tavallaan itse pihviin, eli Suomeen ja tämänhetkisiin ilmastotavoitteisiin. Eli jälleen kerran yleisestä kohti yksityistä mennään. Pitkän aikavälin ilmastotavoitteet on puhuttaneet jo jonkin aikaa, mutta niihin liittyy paljon niin sanotusti avoimia kysymyksiä politiikan tutkijan kannalta. Lähtisin haarukoimaan niitä muutamia argumenttien kautta. Ehkä semmoinen yleisajatus, mikä tätä lyhyttä esitystä yhdistää, on se, että pitkän aikavälin ilmastotavoitteisiin saattaa yleisesti liittyä konsensusharha-niminen ajatus. Eli konsensus, joka ei ehkä sitten olekaan konsensus. Ensimmäinen argumentti on pitkän aikavälin ilmastotavoitteiden tärkeyttä puoltavaa on se, että on varmasti ihan käytännöllisesti ajatellen selvää, että ilmastopolitiikan kannalta on parempi, että on jotain pitkän aikavälin tavoitteita kuin että sellaisia ei ollenkaan olisi. Ja hyvin uskottavasti voidaan esittää, että pitkän aikavälin tavoitteet ovat jo jossain määrin edesauttaneet lyhyen ja keskipitkän aikavälin toimia ja myös lyhyen ja keskipitkän aikavälin tavoitteita. Esimerkkinä voidaan esittää EU, jossa 2030-tavoite saatiin aikaan ennen pitkän aikavälin tai vielä pidemmän aikavälin 2050-tavoitetta, mutta näiden eri tavoitteiden välillä on ollut kiinnostavaa dynamiikkaa. Että varmastikin 2030-tavoitteen syntyminen edesauttoi tätä pitkän aikavälin tavoitteen saavuttamista tai siitä poliittisen sovun saavuttamista. Ja toisaalta sitten pitkän aikavälin tavoitteen, 2050-tavoitteen avulla pystyttiin kiristämään ruuvia sitten 2030-tavoitteiden osalta. Eli tällaisia niin kuin poliittisia dynamiikkoja saadaan aikaan pitkän aikavälin tavoitteilla. Toinen argumentti, mikä on ehkä mielestäni vielä kiinnostavampi, on se, että poliittisessa julkisuudessa on jatkuva kamppailu eri aiheista ja ilmastopolitiikalla tämmöisenä niin kuin pitkän aikavälin ilmiönä, joka on vielä niin kuin jatkuvasti ajankohtainen ja harvoin aivan polttavan ajankohtainen sotatilan tavoin, on vaikeuksia murtautua poliittiseen julkisuuteen ja voimauttaa niin kuin sellaisia poliittisia kamppailuja. Mutta pitkän aikavälin tavoitteilla on tällaista voimaa. Esimerkiksi kun Pariisin sopimusta neuvoteltiin, niin aivan valtava huomio, siis globaali mediahuomio kohdistui nimenomaan pitkän aikavälin tavoitteisiin, tähän reilusti alle 2 asteen with a view to 1.5 kirjaukseen ja muihin tämän tyylisiin niin kuin, kaikkein pisimmän aikavälin
tavoitteisiin. Suomen ilmastolaki myös sähköisti keskustelun. Siitä tuli sekä niin kuin kansalaisyhteiskunnan että median korkealle noteeraama niin kuin poliittinen taistelu, mitä ilmastopolitiikassa ehkä harvoin nähdään sitten siellä itse toimien sektorikohtaisella tasolla. Tämä on semmoinen näiden tavoitteiden niin kuin aika kiistaton jo empiirisesti nähtävissä oleva ominaisuus. Kolmas argumentti on se erittäin usein kuultu kommentti, että pitkän aikavälin tavoitteet on tavallaan tämän politiikan ja julkisen hallinnon niin kuin työtä, joka antaa sellaiset raamit, jotka sitten auttaa yritysmaailmaa sopeutumaan tähän toimintaympäristöön ja sitten investoimaan niin kuin tietyllä varmuudella tulevaisuudesta. Muutamia kriittisiä näkökulmia heti näistä myös nousee esiin. Ehkä ensimmäinen kritiikki koskee viimeisintä ilmastotavoite 10 vuoden, 15 vuoden, 20 vuoden päähän antaa jonkinlaisen suunnan, mutta jos kuunnellaan mitä yksityinen sektori aiheesta sanoo, niin investointien ja tämän tyylisten investointipäätösten lähinnä kannalta, niin se on aika ohut toimi, jos mukana ei ole sitten jonkinlaista muuta kehikkoa, oli se sitten tukipolitiikkaa, hiilibudjettia, jotain sen suunnasta niin kuin hyvin konkreettista, enemmän sinne toimiin keskittyvää, politiikkatoimiin keskittyvää ulottuvuutta. Ja tietenkin poliittisille päättäjille jo vuosi 2035 on armottoman kaukana. Se on usean vaalikauden päässä ja se kannustaa sitten toimiin huomattavasti varovaisemmin kuin jotkut lyhyen aikavälin asiat. Ja ehkä sitten vähän hatarampi kritiikki on se, että tämmöinen konsensus ilmastotavoitteesta saattaa olla nimenomaan tällainen vähän konsensusharha, joka voi aiheuttaa väärää varmuuden tuntua. Ja jos tätä ajatellaan tarkemmin, niin pitkän aikavälin tavoitteet mahdollistaa sellaisen poliittisen puheen, jota voi tulkita viikunanlehdeksi, joka menisi suunnilleen näin. Että ei ole niin väliä, että nämä meidän nykyiset päätökset kyllä kasvattavat päästöjä jonkin verran, mutta pitkän aikavälin tavoitteista pidetään tiukasti kiinni. Eli tästä ei sitten kuitenkaan lipsuta, että sen nykyiset poliittiset päätökset aiheuttaa vaan sillä käyrällä sellaista pientä muutosta sen käyrän muotoon, eikä sitten kuitenkaan siihen päämäärään, siihen asemaan, mille tämä juna kuitenkin jollain varmuudella saapuu. Esimerkit tämän hetken keskustelusta Suomesta, Ruotsista ja Britanniasta hieman osoittaa tähän suuntaan. Vaikka puhun tässä nyt pitkän aikavälin tavoitteista, niin lienee itsestään selvää, että tavoitteita on hyvin erilaisia. Ne voi olla esimerkiksi tarkkuudeltaan hyvin erilaisia. Tämä on kaikille kansainvälisiä sopimuksia miettineille niin hyvin tuttu kuvio. Ja kysymys vaikuttavuudesta sitten tavallaan on kytkettävä niihin tavoitteiden niin kuin tarkempiin ominaisuuksiin. Mutta yleisellä tasolla vieläkin, kun puhutaan tavoitteiden vaikuttavuudesta, mä jakaisin sen kahteen pääryhmään. Ensinnäkin, vaikuttaako tämä tavoite näihin poliittisiin kamppailuihin, jotka koskee sitten näitä varsinaisia konkreettisia politiikkatoimia, eli päästövähennyksiä eri sektoreilla. Miten se ohjaava vaikutus sitten jalkautuu sinne itse ilmastotyöhön? Vai onko kyseessä sellainen tilanne, että poliitikot vetoaa siihen, että nämä yksittäiset toimet ei sitten kuitenkaan ole kokonaisuuden kannalta mitenkään ratkaisevia? Mikä on se ehkä sitten se perusargumentti sitten sen ohjaavuutta vastaan. Toinen on sitten tämä tällä hetkellä erittäin kuuma aihe, varmasti oman seminaarinsa aihe. Mikä on oikeusjärjestelmän mahdollisuus valvoa tai edistää tämmöisen tavoitteen noudattamista eri tasoilla? Että totta kai kansallinen, siis nyt on erittäin paljon ilmaston oikeudenkäyntejä. Juuri eilen puhuin Cambridgein professori Harro van Asseltin kanssa ja suunniteltiin seuraavaa tapaamista ja hän
tyrmäsi jonkun päivämäärän toukokuussa, koska silloin oli taas odotettavissa joku ilmasto-oikeuden päätös, mikä oli hyvin kiinnostava. Ja näitä tulee, niin kuin, tuntuu ulkokehalta katsoen, että niitä tulee kuin sieniä sateella tällä hetkellä, mutta mikä niiden vaikutus on vielä hyvin avoin kysymys. Ja totta kai oikeusjärjestelmä on sitten kansallisissa konteksteissa erilainen, se on EU- ja jäsenmaiden suhteessa, se on erilainen. Ja sitten myös ihan multilateraalilla, globaalilla tasolla, niin sielläkin tavallaan tuotetaan sellaista materiaalia, joka tällä hetkellä eri tuomioistuimissa sitten joko otetaan huomioon tai antaa sisältöä kansalliseen säätelyyn tai ei anna. Tämä on hyvin kiinnostava tämänhetkinen kenttä ja meidän pitäisi tästä pitää joku yleiskatsaus ehkä professori Kati Kuloveden kanssa lähitulevaisuudessa. Mutta jälleen oikeusjärjestelmä joutuu harkitsemaan sitä, että miten yksittäiset toimet ja kokonaistavoite, voidaanko niillä osoittaa ristiriitaa. Ja sitten on tietenkin kysymys siitä, että onko tämä oikeudellinen tie tarpeeksi nopea, onko sillä ohjaava vaikutus vai todetaanko sitten ex post, että kas tavoitteisiin ei sitten saavutettu, niitä ei saavutettukaan. Mutta viimeisenä huomiona puhuin tuossa konsensuksesta, ja konsensushan on monille politiikan tutkijoille vähän semmoinen hankala käsite, että helposti nähdään, että konsensus on jokin sellainen vähän turruttava tai poliittisesti epäterve tilanne, joka nimenomaan peittelee jonkinlaista poliittista konfliktia. Itse en ole läheskään näin kriittinen lähtökohdaltani, että pidän konsensusta ihan hedelmällisenä poliittisena tilanteena, mutta mahdollisesti silti pitkän aikavälin tavoitteissa tämä konsensus, mitä monissa maissa niissä on saavutettu, niin voisi näyttää huomattavasti vahvemmalta kuin mitä se tosiasiassa tällä hetkellä on. Ja siihen on monta syytä. Ensimmäinen selvä triviaali syy on se, että monista näistä tavoitteista, näitä EU 2040 uusia ehdotuksia lukuun ottamatta, on sovittu hieman erilaisissa olosuhteissa kuin missä nyt ollaan. Eli matalan inflaation oloissa ja ennen Ukrainan sotaa. Ja tällöin, ja yleensäkin lähempänä Pariisin sopimusta, ehkä sellainen poliittinen itseluottamus ilmastopolitiikan suhteen oli nykyistä korkeampi. Ja tämänhetkinen poliittinen ilmasto mahdollistaa populismille erityisesti mahdollisuuden yhdistää kohonneet elinkustannukset ilmastopolitiikkaan. Ja kuten niin kuin kaikki populismitutkimus ja niin sanottu tämmöinen totuuden jälkeinen aika, siihen liittyvät keskustelut osoittaa, niin tämän argumentin ei tarvitse olla totuudenmukainen ollakseen tehokas. Toinen argumentti, joka on valtavirtaistumaan päin, on ilmastonationalistinen argumentti, joka lyhyesti summattuna tarkoittaa sitä, että juuri meidän ei kuitenkaan tarvitse tehdä kovin kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa, koska kaikessa on loppujen lopuksi kyse Kiinasta. Ja avoin ilmastotavoitteista luopuminen on vielä suurimmassa osassa poliittisia puolueita niin kuin tabu, että se konsensus kyllä pitää, mutta minkä arvoinen tämä shekki on, jos sitä ei voi lunastaa, jos käytännössä sitten näitä tavoitteita ei lähdetä melko määrätietoisesti noudattamaan. Suomen konsensus juontaa juurensa tuonne 2018 vuoteen, jolloin Sipilän hallituksen aikaan kaikki eduskuntapuolueet perussuomalaisia lukuun ottamatta sopivat ilmastopolitiikan pitkistä linjoista. Se oli Kimmo Tiilikaisen johdolla tehtiin tämä valmistelutyö, ja näistä linjaus sisälsi seuraavia asiakohtia. Kohta 6. Tiukennamme Suomen ilmastolain mukaisia päästövähennysvelvoitteita, saavutamme Suomessa 2040-luvulla tilanteen, jossa kasvihuonekaasupäästömme ovat selvästi negatiiviset. Eli poistamme nielujen avulla ilmakehästä enemmän kasvihuonekaasuja kuin tuotamme. Tämä oli siis linjattu konsensus ilman perussuomalaisia. Ja kohta 7, joka tämän Markun keskusteluun myös hieman liittyy,
Siinä lukee, että valmistelemme kokonaisvaltaisen maankäyttösektorin nielupolitiikan, kasvatamme Suomen hiilinieluja pitkäjänteisesti. Tämän tyylistä konsensusta on Financial Timesin toimittaja Jana Ganesh verrannut Britanniassa Euroopan unionista eroamiseen, joka oli pitkään erityisesti konservatiivipuolueessa poliittinen tabu. Mutta sitten kun se murtui, kun siitä tuli mahdollista puhua, tavallaan konsensusharha hälveni, niin kaikki tietää, mitä tapahtui. 2016 Britannia erosi EUsta hyvin tiukan kamppailun jälkeen. Niin tämä muistuttaa kirjailija Ernest Hemingwayn kuuluisaa aforismia siitä, miten mennään konkurssiin. Eli ensin hitaasti ja sitten yhtäkkiä. Ja vaikka tämä on kulunut sanonta, niin kenties tämä kertoo jotain politiikasta ja tämä on syytä pitää mielessä, kun pohditaan pitkän aikavälin tavoitteita tällä hetkellä. Mutta näillä muutamilla näkökulmilla toivotan Markku Ollikaisen tervetulleeksi ja lopetan tämän jakamistoiminnon, kunhan sen saan tästä klikattua pois. Stop sharing-nappi löytyi. Markku, No niin. ole hyvä. Kiitoksia Antto ja kiitos esittelystä. Joo, siirrymme hieman konkreettisempaan Suomen osalta, mutta monet noista asioista, mistä Antto tuossa puhui, ovat täysin relevantteja tähän Suomen ja myös minun ikään kuin ajatuksiin. Mutta sovittiin niin, että minä yritän pysyä niin kuin aika tiukasti tässä suomalaisessa konkretiassa. Siitä huolimatta itsekin tekee mieli hieman kommentoida ja aloittaa sillä, että ihan kun katsoo tätä ilmastopolitiikkaa ja viimeaikaista julkisuutta, niin kovin kummallisia ajatuksia tai kovin kummallisia korostuksia sieltä tuntuu löytävän. Otetaanpa vaikka ensimmäinen tällainen pari. Meillä puhutaan paljon siitä, että Suomen talouskasvua tulee voimistaa, mutta saman aikaan me vaietaan siitä, että kaikkein merkittävin kasvun lähde Suomelle olisi ilmastopolitiikka ja vihreän siirtymän investoinnit. Puhutaan abstraktisti ja irrotetaan nämä meidän ilmastotyö ja siihen liittyvät näköalat sitten tästä keskustelusta kokonaan. Ei tarvitse kuuntelemaan, mitä hallituksen tai eduskunnan piirissä puhutaan, mutta kyllä tähän myös meidän tiedotusvälineet ovat sortuneet. Jos katsotaan sitten toista asiaa, puhutaan kovasti, että julkinen talous pitää päästä tasapainottamaan, mutta kuitenkin vaietaan siitä, että toimettomuudella ilmastotyössä, ennen muuta meidän LULUCF-sektorilla, me tuotetaan ihan merkittävä rasitus, taloudellinen rasitus julkiseen talouteen. Jälleen on tärkeä teema, ja jälleen on hiljaisuus siellä, missä sitä hiljaisuutta ei pitäisi olla. Puhutaan, että talouspolitiikassa on vaarana, että Suomi joutuu tarkkailuluokalle. Kumma kun se ei ole sitten ongelma meidän ilmastopolitiikassa. Nimittäin kyllä EUn yhteisesti jäsenvaltioille sovituissa tavoitteisiin liittyy myös oma tarkkailuluokkansa. On selvää, että Suomi tulee kohtaamaan aikamoista painostusta siitä, että kun me rikomme, emme saavuta sovittuja tavoitteita, me vaarannamme EUn kokonaistavoitteet ja EUn arvovallan kansainvälisissä ilmastoneuvotteluissa. Sen lisäksi on näin, että tältä tarkkailuluokalta tulee kustannuksia siitä, että emme saavuta tavoitteita. No meillä puhutaan, että päästöt vähenevät, mutta vähenevätkö ne silloin, kun nielu on kääntynyt päästölähteeksi? Itse asiassa tässä on vaiheita, että Suomen nettopäästöt ovat kasvaneet. Ja toisaalta se meidän kaikkein tärkein nielun lähde, eli meidän metsät, osassa maatahan me syödään jo pois itse metsäpääomaakin. Jos vielä katsoo julkisuutta, niin nyt ei puhuta, mutta kuiskitaan eri yhteyksistä. Onko hiilineutraalisuustavoite järkevä? Kirjataan, että Suomi ei saavuta hiilineutraalisuustavoitetta. Mutta vaietaan siitä, että itse asiassa toimettomuudellahan me ajamme harkitusti karille tätä asiaa. Eli aika valikoivasti nämä asiat ovat tällä hetkellä esillä, mikä on enemmän kuin harmillista. Siksi on ehkä vielä hyvä palauttaa mieleen se, että mikä on Euroopan unionin ilmasto- ja vihreän siirtymän politiikan perusidea.
Perusidea on luoda innovaatioita ja kilpailukykyä vähähiilisistä ratkaisusta yhden investointisyklin aikana. Ja kuten Antto sanoi, tämä tarkoittaa sitä, että me tarvitaan globaalisti vastuulliset pitkän aikavälin ilmastotavoitteet, sellaiset, jotka ovat yhteensopivia 1,5 asteen tavoitteen kanssa. Tämä näkymä toimijoille tismalleen samaa mieltä kuin Antto, eli siis ei riitä ilmastotavoite, vaan meidän täytyy pystyä punomaan ilmasto-, energia- ja teollisuuspolitiikkaa yhteen sillä tavalla, että vihreä siirtymä edistyy. Eikä sekään ihan riitä. Me tarvitaan mukaan muutokset infrastruktuurissa, käyttäytymisessä, joka vaarantaa ilmastoa tai ympäristöä. Me tarvitaan mukaan rahoitusala ja vastuullisuuskäyttäytyminen. Ja tämä itse asiassa oli ja on tämän EUn Green Dealin perusidea. Ja Green Dealhän syntyi siitä, että meillä on ilmastolaki, joka määrittää sen 2050 tavoitteen, ja Fit for 55-paketti, joka antaa tuon 2030 tavoitteen 55% nettopäästöihin. Ja tätähän tukee merkittävä elinkeinopoliittinen rahoitus. Tavoitteena, tuossa lukee Green Seal, mutta piti olla Green Deal. Tavoitteena mobilisoida noin 1000 miljardia tämän siirtymän edistämiseen julkisella käynnistysrahalla ja yksityisillä investoinneilla. Ja EUhan laajentaa edelleen Green Dealin alaa, koska meriliikenne tuli päästökauppaan tänä vuonna. Tämä polttoaineen jakelijoiden päästökauppa, niin sanottu ETS2, alkaa 2027 ja valmistelussa on jopa maataloudelle liittyvä päästökauppa. Tärkeä osa Green Dealia oli myös se, että monimuotoisuuden suojelu pidetään koko ajan läsnä, tehdään monimuotoisen suojelustrategiaa ja vahvistetaan synergioita ilmastotyön kanssa. Nykyinen komissio antoi tiedonannon 2030 tavoitteista, jossa se noudatti tämän Euroopan ilmastopaneelin ESABC:n tämmöistä suosituksen alarajaa, eli nettopäästöjä tulee vähentää vähintään 90% vuoteen 2040 mennessä. Tämän ohella tai tähän liittyen nielutavoite pidetään ennalla maankäyttösektorin osalla 310 miljoonaa tonnia ja tavoitteena tuottaa teknistä nielua noin 75 miljoonaa tonnia. Tämä tarkoittaa sitä, että vuonna 2040 EUn päästöt saa olla maksimissaan 850 miljoonaa tonnia. Kuinka nämä päätökset lopulta tehdään ja minkälainen tuleva arkkitehtuuri on, sen päättää tietysti seuraava parlamentti ja komissio. Mutta jo nyt tässä voi sanoa sen, että jos nämä päätökset toteutuu, joista kuitenkin osa tullaan allokoimaan taakanjakona jäsenvaltioille, niin näiden tavoitteiden noudattaminen, näiden tavoitteiden saavuttaminen tekee Suomesta hiilineutraalin likimain automaattisesti. Todettakoon, että toisena maana Euroopassa Orpon hallitus on antanut tukensa näihin tavoitteisiin. Tanska ehti hieman aikaisemmin. No miltä Suomen ilmastotyön tilanne näyttää, jos otetaan konkreettisia lukuja? No aloitetaan mennään EUn nykyisen arkkitehtuurin mukaan, katsotaan päästökauppasektoria. Tuossa on toteutuneita päästöjä ja sitten vähän niin kuin trendilinjaa siitä, miten ollaan menossa kohti 2030 tavoitetta. Tällä hetkellä polttolaitosten päästöt on luokkaa 8 miljoonaa tonnia, mutta päästökauppaa ja sitten kivihiililain takaraja tarkoittaa sitä, että ilmastopaneeli tuossa aikaisemmin arvioi, että päästöt tulisi olemaan noin 2 miljoonaa tonnia vuonna 2030 ja mahdollisesti ne on sitten jo hyvin lähellä nollaa 2035. Kuten viime aikoina on paljon keskusteltu, muutama suuri yritys Suomessa ratkaisee sitten näiden muiden päästöjen kehitys. Siellä on tämä öljynjalostus ja raudanvalmistus, jotka on ne suuret asiat, 7 miljoonaa tonnia. Nesteellä on päätökset irtaantua fossiilisen öljyn jalostamisesta, mikä tuo sitten ihan merkittävän vähennyksen päästöihin. SSAB:n ensimmäinen investointi meni Ruotsiin, mikä oli odotettua, mutta 30-luvulla vastaavat investoinnit ovat niin kuin tulossa Suomeen, mikä tarkoittaa sitten 3 miljoonaa tonnia.
Massa- ja paperiteollisuus, joka tuottaa tällä hetkellä 2 miljoonaa tonnia päästöjä, on siirtymässä pois sitten sieltä, tai siis korvaamassa kokonaan kivihiili ja turpeen. Eli tämä kehitys on sellainen, että päästöt tulevat olemaan luokkaa 4-7 miljoonaa tonnia. Tämä kehitys on erinomainen ja ehkä on syytä kuitenkin todeta, että yhdelläkään meidän hallituksella ei ole tässä ollut sitä erityistä roolia. Kyse on nimenomaan EUn päästökaupan toimivuudesta ja sitten siitä, että yrityksillä on omia hiilineutraalisuus- ja vastuullisuustavoitteita. Jos katsotaan taakanjakosektoria, niin tästä tulee tämmöinen omituinen kuva. Toi sininen iso palkki kertoo, että kuinka noi voimassa olevan keskipitkän aikavälin ilmastosuunnitelman mukaiset päästöt vähenevät. Tuon sinisessä palkki se on syönyt monta asiaa. Siellä on 9 miljoonaa tonnia liikenteen päästöjä, runsaat 6 miljoonaa tonnia maatalouden päästöjä, noin 8 miljoonaa tonnia noita pienenergian käytön ja lämmityksen päästöjä ja 1,7 miljoonaa sitten noita jätehuollon päästöjä. Nuo punaiset täplät tuolla kertovat, että kuinka EU jakaa vuosittaisia päästöoikeuksia jäsenvaltioille, ja tuossa on se Suomelle tuleva allokaatio. Ja jos me katsotaan ensin sitä yläosaa, niin me nähdään, että Suomihan on itse asiassa puristanut taakanjakosektorin päästöt vuosina 2021-2023 ja ennustetaan jopa 2024kin sen alapuolelle, mitä oikeuksia Suomelle tulee, mikä tarkoittaa, että meille jää päästöjä säästöön. Jos katsotaan loppupäätä, niin siellä sitten ollaan toisenlaisessa tilanteessa, että päästöt selvästi ylittävät sitten sen määrän, mikä meillä saisi olla päästöjä. Päätevuonna Suomen tavoite on rajoittaa taakanjakosektorin päästöt 17,2 miljoonaan tonniin, mutta päästöt tulevat olemaan nykyarvion mukaan noin 20 miljoonaa tonnia. Ja tätä itse asiassa edistää se, että meillä tehtiin päätöksiä niin Marinin hallituksessa kuin Orpon hallituksessa, jotka kasvattavat niitä. Eli Marinin hallitus päätti vähentää polttoaineiden jakeluvelvoitetta, mikä johti päästöjen kasvuun. Ja se lukee tuolla alhaalla kuvattuna sitten tämmöisellä tummalla, joka kertoo, kuinka se sitten nostaa noita kaisun mukaisia palkkeja ylöspäin. Sitten Orpon hallitus teki päätöksiä, jotka koski polttoaineverotusta, hiilidioksidiverotuksen alentamista, kuntien julkisen liikenteen tukemista, ja tuolla sitten toi sininen kertoo sitten, kuinka paljon tämä hallituksen päätökset ikään kuin kasvattaa suhteessa kaisuun sitten päästöjä. Ja näin me nähdään, että pääosin tuo ylitys tuolla päätevuonna tulee sitten näiden toimien tuloksena. Kaisu periaatteessa olisi tuonut hyvin lähelle tuota päätevuoden tavoitetta. Ilmastopaneelin arviohan oli, että ollaan noin 1 miljoona tonnia ikään kuin toimia noin 1 miljoona tonnin edestä vajaata silloin, kun ensimmäinen kaisu tuli tarkastelu. Mutta tämä vähän kertoo sitä, että jotkut asiat on Suomelle vaikeita ja taakanjakosektorin päästöjen vähentäminen, joka koskee välittömämmin kuluttajia, on jo sitten vähän hankalampi asia. Mutta se Suomen varsinainen murheenkryyni on tietenkin maankäyttösektori. Ja tässä kuvassa nyt sitten on pistetty informaatiota yhteen oikein niin kuin olan takaa. Vasemmalla puolella kuvataan maaperäpäästöjä ja nieluja ja oikealla puolella kuvataan hakkuiden määrää. Positiiviset luvut on päästöjä, negatiiviset luvut on nielua. Jos aloitetaan sieltä positiivisista luvuista, eli tuolta päästöpuolelta, niin jos katsotte noita maankäyttösektorin päästöjä, niin nehän olleet lievässä kasvussa koko ajan. Et ne on tuolta niin kuin alun perin 7 nousseet sitten jonnekin tuonne 12-13. Ja se nyt lähinnä kuvaa sitä, että siellä ei ole tehty mitään ennen muuta noiden viljelysmaiden niin turvemailta tulevien maaperäpäästöjen vähentämiseen ja eikä ole tehty toimia metsäkadon vähentämiseen. Jos katsotaan alapuolta, niin me nähdään, että Suomella on todella mittava nettonielu. Sininen kuvaa metsämaanielua ja harmaa kuvaa puutuotenielua. Sitten
eli siis luokkaa siellä -30, ja nyt se on sitten kutistunut niin, että nettonielu oli vuonna 2022 4,5 miljoonaa tonnia päästöjen puolella. No, jotta se perussyy siihen, miksi nielu on vähentynyt, tulisi ilmi, niin sen takia hakkuutasot on kuvattu tähän samaan kuvaan, ja se on tuo punainen käyrä. Ja hakkuumääriä kuvaa siis tuo oikea puoli. Me nähdään, että hakkuiden kasvu vuodesta noin 2010 korreloi aivan välittömästi tuon nettonielun vähentämisen kanssa. Eli tärkein syy siihen, että miksi Suomen maankäyttösektorin nettonielu on vähentynyt, ovat kohonneet ja pitkään korkealla jatkuneet hakkuut. No, tämä on tarkoittanut sitä, että kun Suomelle sovittiin Sipilän hallituksen aikana nielutavoitteet kaudelle 2021-2030, niin se ensimmäinen kausi, jolloin vaadittiin, että maankäyttösektorin nielut on yhtä suuret kuin maankäyttösektorin päästöt, eli niin sanottu no debit rule, sitä ei Suomi toteuttanut, vaan tällä kaudella laskennalliset päästöt ovat luokkaa 10-40 miljoonaa tonnia. Kuinka kalliiksi se tulee, riippuu siitä, kuinka kalliita nieluyksiköt ovat. Minun vähäiset tietoni viittaavat siihen, että niitä on erittäin hankalasti saatavilla, eli hinta voi sitten yllättäen osoittautuakin korkeaksi, ja jos ollaan tuolla 50 ja 40 per tonni hinnassa ja 40 miljoonassa tonnissa, niin siinä päästäänkin just sinne 2 miljardiin. Eli se paine sinne julkiselle taloudelle saattaa pahimmassa tapauksessa olla merkittävä. No, 2026 ja 30 tavoite on vähän häälyvä, ja tällä hetkellä näyttäisi, että se liikkuisi tuolla olennaisesti alhaisemmalla tasolla kuin mitä sitä aikaisemmin on ehdotettu. Se liikkuisi siellä jossain vajaan 8 miljoonan tasolla. Mutta tämän edistämiseksi meillä ei valitettavasti ole politiikkaa. Jos mä katson 2 viimeistä hallitusta, Marinin hallitus toki ihan sen Antto viittaaman konsensuksen mukaan ilmastopaneelin ehdotuksesta laati maankäyttösektorin ilmastosuunnitelman, mutta se ei sisältänyt varsinaista nielupolitiikkaa. Tavoitteena oli vain kasvattaa 3 miljoonaa tonnia sitä nielua. No, joitakin toimia siihen liittyy, ja Orpon hallituksen ensimmäinen budjettiriihi poisti ne tuet nielutoimille, joista se kaikkein tehokkain ja edullisin olisi ollut turvepeltojen vettäminen ja kosteikkoviljely, ja toinen, jolla olisi ollut sitten pidemmän aikavälin positiivinen vaikutus Suomen metsiin ja metsänieluun, olisi ollut hylättyjen turvepeltojen metsitys. Nämä poistettiin. Jos me katsotaan tällä hetkellä sitä isoa driveria, joka liittyy tuonne nieluun, niin sehän liittyy siihen, että hakkuut ovat säilyneet pitkään korkealla tasolla. Tässä on 25.4. tänä vuonna Luonnonvarakeskuksen julkistamat tiedot siitä, miltä tällä hetkellä näyttää hakkuut, puuston poistuma ja suhteessa suurimpaan mahdolliseen kestävään hakkuutasoon. Tuosta kartassa nähdään, että monilla alueilla hakkuut ylittävät sen suurimman kestävän hakkuutason. Eli jos tuolla on luku, joka on suurempi kuin 100, niin silloin se tarkoittaa, että se suurin kestävä hakkuutaso on ylitetty. Ja se on ylitetty hyvin monilla alueilla. Kuten nähdään, ylitykset on kohtuullista luokkaakin, parhaimmillaan 7%. Se, missä on selvästi vielä eroa nykyisten hakkuiden ja tämän suurimman kestävän hakkuuden välillä, koskee lähinnä Pohjois-Pohjanmaata, Kainuuta ja Lappia. Ja jos katsotte ja mietitte, minkä tyyppisiä investointisuunnitelmia Suomessa on, niin sinnepä ne tähtäävätkin. Kemillä alkoi uusi tehdas, joka lisäsi merkittävästi puun kysyntää. Kuultiin Kaisellin suunnitelmista ja Metsä Groupin Rauman suunnitelmista. Ja ne nyt tähtäävät sitten tämän viimeisen niin kuin vapaan potentiaalin käyttöön. Etelä-Suomessa me ollaan sitten käytännössä tilanteessa, että me syödään puustopääomaa, ja on mahdollista, että ei vain LULUCF-sektori, vaan asteittain sitten metsistäkin tulee päästölähde. Minun kompetenssi ei tietenkään liitä tähän arvioimaan metsäluonnon monimuotoisuutta, mutta on ainakin aika selvää, että noin laadullisesti tämä ei voi olla muuta kuin heikennys sitten
tämä kehityssuunta metsäluonnolla. Se, mikä Suomessa olisi tähdellistä ymmärtää, on se, että katsotaan kaikkia mahdollisia uusia ratkaisuja, niin kraftsellun kysyntä, siis tämmöisen perussuojelun kysyntä, se ei vähene, se pikemminkin kasvaa jatkuvasti. Se tarkoittaa sitä, että tämä paine metsiin ei ole tilapäinen, vaan se on pikemminkin pysyvä ja lievästi kasvaa. Ja sen takia se maankäyttösektorin politiikka nousee ja on koko ajan tärkeämpi. Meidän pitää löytää tavat vähentää maaperäpäästöjä. Se on se halvin tapa. Ja siitä tulee vähiten riesaa metsäteollisuudelle. Mutta sitten meidän täytyisi löytää semmoinen kansallinen näkemys siitä, että mikä on se hakkuutaso, joka vastaa meidän metsänielun ylläpitotarpeeseen ja monimuotoisuuden turvaamisen tarpeeseen. Kyllä yhä selvemmältä näyttää, että Suomen täytyy löytyä tapa, jolla puumarkkinoiden toimintaa säädellään niin, että hakkuutasoihin voidaan vaikuttaa jollakin järkevällä tavalla. Mutta tietenkin lähtökohtana se, että maaperäpäästöjen vähentäminen ensin. No, miltä Suomen ilmastotavoitteiden saavuttaminen näyttää? Me katsotaan ilmastolain päästötavoitteita, niin lakihan on selvä ja se on juuri sen konsensuksen mukainen, mitä Antto tuossa edellä esitti. Suomen fossiiliset päästöt, ne saa maksimissa olla 28 miljoonaa tonnia vuonna 2030, 14 vuonna 2040 ja 7-3,5 tonnia sitten 2050. No, jos katsotaan näitä sektoreita, niin jos Suomi siis saavuttaisi 2030 tavoitteet, taakanjakosektorin päästöt olisivat 17,2 vuonna 2030. Nykyarvio on siis, että 3 miljoonalla tonnilla se ylitetään. Ja jos EUn 2040 tavoitteet tulevat voimaan suurin piirtein samanlaisella allokaatiolla jäsenvaltioiden kesken kuin ne on tähän saakka olleet, niin vuonna 2040 Suomen päästöt todennäköisesti saisi olla maksimissaan 9 miljoonaa tonnia. No, päästökauppasektorin kehitys on joka tapauksessa erinomainen. Vuonna 2030 meidän arvion mukaan päästöjä on 9 miljoonaa tonnia ja 2040 ollaan jossain luokassa 2. Silloin se tarkoittaa sitä, että 2030 tavoitteet, 28 miljoonaa tonnia, se voidaan saavuttaa oikeastaan helpostikin, jos hitusen parannetaan tuota taakanjakosektorin toimintaa. Vuonna 2035 meidän päästöt on 18 miljoonaa tonnia. Ja vuonna 2040, jos nämä EU-tavoitteet todella jaetaan noin, niin Suomen päästöt on 11 miljoonaa tonnia, eli olemme selvästi sen ilmastolain päästötavoitteiden alapuolella. Tuo kuva tuossa nyt hahmottaa näitä kehityssuuntia, ja voi niin kuin sanoa siis sen, että erityisesti tämä päästökauppasektorin päästöjen väheneminen on siis niin kuin, on huimaa ja hyvä osoitus siitä, että kun oikeanlaiset kannustimet järjestetään, niin asiat etenevät sitten niin kuin taloudellisesti kannattavalla tavalla. Taakanjakosektori on sitten vähän hankala. No, tämä toinen tavoite, hiilineutraaliustavoite, josta mä sanoin, että siitä nyt lähinnä kuiskitaan ja kysytään, onko se järkevä. No, jos fossiiliset ja prosessiperäiset päästöt Suomessa on 18 miljoonaa tonnia 2035, se tarkoittaa, että nettonielua tarvitaan se 18 miljoonaa tonnia. No, jos olisi niin, että Suomen 2030 tavoite tarkentuisi siihen noin 7,6 tai noin 8 miljoonaa tonnia, nämä tarkentuu siis sen takia, että tilastot tarkentuu koko ajan ja sitten osittain valtioiden laskentamenetelmät tarkentuu. Mutta jos tuo saavutetaan, niin silloin kannattaa sitten muistaa, että hallitusohjelmaan on kirjattu, että Suomi pyrkii tuottamaan negatiivisia päästöjä, eli näitä niin sanottuja beksejä, 5-6 miljoonaa tonnia. Silloin se tarkoittaa, että meidän nielu on luokkaa 12-13 miljoonaa tonnia. Eli me tarvitaan tuohon 18 lisätoimia 5-6 miljoonaa tonnia. Ja helpointa se on saavuttaa maaperäpäästöjä vähentämällä. Ja maaperäpäästöjä voidaan vähentää todella edullisesti turvepelloilla ja Luonnonvarakeskuksen arvioiden mukaan metsänomistajan kannalta tuottavasti suometsistä, mikä tarkoittaa sitä, että suometsien veden pintaa säädellään ei kunnostusojituksilla, joka johtaa merkittäviin maaperäpäästöihin, vaan valikoivilla hakkuilla tai jatkuvalla kasvatuksella niin, että sieltä poistetaan puuta sopivasti niin, että kasvuedellytykset säilyvät, mutta turve ei hajoa. Eli
tästä näkökulmasta katsottuna me emme eteenpäin katsoen ole kovinkaan kaukana siitä, että hiilineutraalisuustavoite saavutetaan, mutta nielupuolella se vaatii toimia. No, jos joku kysyy, että onko tämä edelleen järkevä, tämä hiilineutraalisuustavoite, niin vastaus tietenkin on se, että se on perusteltu ilmastotieteellisesti ja se on perusteltu Pariisin sopimuksen sitoumusten kautta. Ja ei ole epäilystäkään, etteikö se voida toimia. Siis tuo 5-6 miljoonaa tonnia, joka on lisätoimien tarve, ei ole Suomen kannalta mitenkään mahdoton. Ja päinvastoin se on se, mitä Suomelta myös edellyttää meidän omien sitoumusten kautta EU:ssa. Eli tästä tavoitteesta tulee pitää kiinni ja itse asiassa olisi tähdellistä, että hallitus kävisi toimiin välittömästi. Siksi on vähän pakko kysyä, että mikä ihme Suomessa on, että ei ole erityistä halua ryhtyä niin kuin kuitenkin kustannuksiltaan edullisiin toimiin maankäyttösektorin niin kuin päästöjen vähentämisessä. Tästähän tulee sellainen kuva, että tämä hallitus ja edellinenkin hallitus ne itse asiassa toimimattomuudella horjuttaa tätä hiilineutraalisuustavoitetta. Samalla kun ollaan toimimattomia, me synnytetään myös yhteiskunnan kohtuullinen tulonjakokysymys. Jos veronmaksajilta pitää kerätä rahaa julkiseen talouteen 2 miljardia lisää LULUCF-toimien puutteellisuuden takia, niin me tehdään melkoinen tulonsiirto veronmaksajilta sitten niille, jotka maa- ja metsätaloudessa hyötyvät tästä toiminnasta. Ja kannattaa muistaa, että asian on huomannut myös talouspolitiikan arviointineuvosto, joka toteaa, että LULUCF-toimien puutteesta on tulossa merkittävä rasite julkiselle taloudelle. No, pari muuta havaintoa lopuksi ilmastopolitiikan tilanteesta. Jos mä katson tällä hetkellä meidän teollisuutta, toimijoita ja ilmastotyötä, niin on ihan selvää, että Suomessa, niin kuin Ruotsissakin tai Pohjoismaissa, on todella sisäistetty toimijoiden parissa se, että vihreä siirtymä on itse asiassa siirtymä moderniin ja päästöttömään teolliseen rakenteeseen. Ja kuten EK tässä ylläpitävässä hankeputkipuuhassa meillä on yli 200 miljardia investointisuunnitelmia. Ja hyvin tiedetään, että meillä on suhteellinen kilpailuetu tuulivoimassa, vetytaloudessa ja digitalisaatiossa. Mutta me ollaan nyt oikeastaan semmoisessa tilanteessa, että nämä suuret investoinnit kytkeytyy toisiinsa. Jos aiot tuottaa vetyä ja vetypohjaisia ratkaisuja, tarvitset paljon sähköä. Jos aiot tuottaa paljon sähköä, tarvitset jonkun, joka kysyy sitä sähköä ja tarvitset varmuuden sille, että sähkönsiirtolinjat on riittävän vahvoja. Jos lähdet vahvistamaan muita sähkönsiirtolinjoja kuin runkolinjoja, täytyy olla varmuus siitä, että siellä tuotetaan sähköä ja sille sähkölle on kysyntää. Ja näin me ollaan semmoisessa lievässä tilanteessa, no tätä voisi sanoa nyt, tässä on kyllä 3 munan ja kanan tilanne, että kuinka nämä toisiinsa kytkeytyvät investoinnit saadaan niin kuin laukeamaan. Oli erittäin hieno asia, että kehysriivestä tuli positiivinen päätös tuonne verohuojennuksen osalta investointeihin, mutta kyllä semmoinen käsitys niillä vähäisillä tiedoilla, mikä minulla on, niin on, että toimijat odottavat hallitukselta aktiivisempaa toimintaa ja kyllä tämä olisi minunkin mielestäni enemmän kuin tarpeen. Hallitus on itse asiassa ollut yllättävän toimeton suhteessa siihen, miten paljon hallitusohjelmassa pantiin painoa näihin uusiin teollisiin ratkaisuihin ja talouden vahvistamiseen. Ja on kyllä syytä kysyä vakavasti, että onko Suomessa tehty riittävästi, onko oltu aktiivisia vetytalouden edistämisessä ja onko oltu aktiivisia Euroopassa nimenomaan tämän biogeenisen hiilen pohjalta tuotettavan vedyn etujen ajamisessa. Hallitus on nyt istunut kohta vuoden ja me odotetaan, että milloin tarjouskilpailu näiden peksien osalta valmisteltaisiin ja tulisi liikkeelle ja milloin siihen nostetaan myös lisää rahoitusta. Me odotetaan, että tämä lupamenettelyyn hiominen edistyy ja että sinne myös tulee nämä vahvasti esillä olevat asiat, että uusiutuva energian rakentaminen ei saa aiheuttaa negatiivisia hiilivaikutuksia eikä monimuotoisuusvaikutuksia. Tällä hetkellä kaikki tunnustavat sen, että meillä palaa paljon ainespuuta energiaksi. Ja tämän polton lopettaminen tilanteessa, jossa paine tuonne metsiin ja aito pula puusta on merkittävä, tulisi viimein hoitaa. Eli nyt voisi toivoa, että hallitus olisi olennaisesti aktiivisempi. Jos tämän ensimmäisen vuoden tilinpidon tekee,
niin kyllä se valitettavasti toistaiseksi näyttää siltä, että hallitus on tehnyt enemmän päästöjä kasvattavia päätöksiä kuin niitä vähentäviä päätöksiä. Hallitusohjelmassa on kuitenkin myös hyviä ilmastokirjauksia nimenomaan tänne teollisen puolelle, ja ne pitäisi saada mahdollisimman nopeasti käyttöön. No sitten on syytä kiinnittää huomiota, liittyy aika paljon tänne konsensuksen harhaisuuteen, että kun mä oon taas tottunut puhumaan tästä politiikan johdonmukaisuudesta, että se nyt kyllä horjuu aika merkittävästi, huolimatta siitä, että ilmastolakiin laadittiin ilmastopolitiikan suunnitteluasiakirjat, joiden tehtävänä oli ohjata toimintaa yli hallituskausia. Jos mä katson nopeasti 3 viimeistä hallitusta, jätetään se Kataisen hallitus ja Vanhasen hallitus tästä pois, itse asiassa sieltä kaikki on varsinaisesti alkanut, niin Sipilän hallitus, jos me katsotaan, niin se hallitus epäonnistui taakanjakosektorin tavoitteiden saavuttamisessa. Mutta sillä kävi hyvä onni, koska vaikka toimet ensivaiheessa oli hitaita, niin sitten meille tuli seuraavan hallituksen aikana korona, joka pudotti päästöjä niin, että se ensimmäinen tavoite saavutettiin. No, tuon maankäyttösektorin osalta niin kannattaa muistaa, toisin kuin usein julkisuudessa sanotaan, että Suomen tämä maankäyttösektorin ilmastopolitiikan nielutavoite ja politiikan puitteet sovittiin EU:ssa juuri tämän hallituksen aikana, ja ne sidottiin eduskunnan päätöksin Suomelle sitovaksi lainsäädännöksi. Jos katsotaan Marinin hallitusta, sehän sai taas hyvän lähdön juuri sen puolueiden konsensusten pohjalta ja lähti hyvillä tavoitteilla, mutta totuus on se, että hallitus horjui maankäyttösektorin nielun osalta koko ajan. Ja hallitus teki tällaisen klassisen tempun, eli kun vaalit lähestyi, hallitus laski polttoaineen sekoitevelvoitetta ja lupasi nostaa sitä vuonna 2024. Käytännössähän se tarkoitti, että se kaadettiin seuraavalle hallitukselle. Tätä ei voi kovin vastuullisena toimintana. Sama koskee se, että oltiin toimimattomia 21-25 LULUCF-tavoitteiden suhteen, ja se kaatui myös tälle nykyiselle hallitukselle. Jos katsotaan Orpon hallitusta, niin se taas aloitti ensimmäisessä budjettiriihessään kasvattamalla liikenteen päästöjä, jarruttamalla kuntien ilmastotyötä ja LULUCF-sektorin ilmastotyötä. Ja nyt tämä hallitus pystyy, jos ei se ryhdy toimiin, silloin mahdollisuus vuonna 2027 kaataa ne kustannukset, mitä tuosta LULUCF-kaudesta tulee seuraavalle hallitukselle. Ja jos ei se ryhdy toimiin, niin se kaataa myös ne 2030 tavoitteet seuraavalle hallitukselle. Tällä hallituksella on siis vielä mahdollisuus tehdä aika paljon niin maankäyttösektorin osalta kuin vihreän siirtymän edistämiseksi. Tästä tulee vähän niin kuin mieleen se kysymys, että ollaanko me siirrytty ilmastopolitiikasta tällaiseen amerikkalaiseen käytäntöön, jossa joko sidotaan seuraajien käsiä tai siirretään niille kipeät ja väistämättömät päätökset. Jos niin tehdään, se tarkoittaa silloin sitä, että Suomi saa toimettomuudesta jatkuvasti kustannuksia. Ja se mahdollistaa myös tällaiselle populistiselle EU-kritiikille paljon tilaa. Mutta joka tapauksessa on näin, että ilmastotyö etenee. Ja hiilineutraalisuustavoite 2030, siitä on tullut jo kiinteä osa Suomen maabrändiä ja vetovoimaa. Suuri osa maailmaa on jo hiilineutraalisuustavoitteen piirissä. Tuossa on muutama luku, joka kattaa sen, että kuinka iso osa esimerkiksi bruttokansantuotteesta, katsotaan maita, summataan yhteen bruttokansantuotteet, kuinka iso osa maista on tässä tämän piirissä. Yhtä selvää on myös se, että tämä vihreä siirtymä on voittava taloudellinen strategia, ja sen meidän yritykset on sisäistäneet paremmin kuin hallitus. Me ollaan nyt tavallaan tilanteessa, että hallituksella on paljon mahdollisuuksia juuri sen takia, että meillä on nyt nämä niin kuin kilpailukykyainekset käsillä tuulivoiman, vedyn, uusien ratkaisujen osalta. Ja on selvää, että jos näihin tartutaan, niin silloin ne edistää myös näiden suurempien makrotaloudellisten ongelmien ratkaisuja. Eli ilmastopolitiikka, vihreä siirtymä tulee auttamaan meitä siinä näiden Suomen tämmöisten fundamentaalisten ongelmien ratkaisussa. Ja näillä sanoilla kiitoksia. Paljon kiitoksia, Markku. Erittäin mielenkiintoinen ja ajankohtainen esitys, joka niin kuin herätti minussa sekä tuommoisia vähän
toivon tunteita että vähän epätoivon tunteita, ja niitä halusin hieman tässä vielä sun kanssa käsitellä. Ensimmäinen kysymys kansantaloustieteen näkökulmasta, laaja perspektiivi. Jos Suomi ei saavuta tavoitteita, vaan joutuu maksumieheksi, joutuu siis ostamaan päästöoikeuksia sitten muualta, niin onko tämä taloustieteilijöille sinällään ongelma, vaikka se Suomelle ehkä aiheuttaakin sitten tulonjaollisia haasteita? No jos ajatellaan niitä nieluyksiköiden hankintaa, niin EU:ssa on totta kai rakennettu sisään se mekanismi, että ne, jotka epäonnistuvat, voivat ostaa nieluyksiköitä niiltä, jotka onnistuvat. Ja tällä hetkellä aika monet onnistuvat. Mutta toisaalta kaikilla on myös se horisontti sinne tulevaisuuteen. Tiedetään, että seuraavalla kaudella kaikki on tiukempaa ja monet maat haluavat pitää ne niin kuin säästöinä sinne seuraavan kauden hoitamiseen. Eli ne harrastavat hyvää taloudenpitoa, jos nyt näin sanoisi. Mutta ongelma syntyy siitä, että me joudutaan miettimään, että kumpi tulee Suomelle kalliimmaksi, ostaa nieluyksiköitä verovaroin, vaiko sopeuttaa maankäyttösektorin toimintaa niin, että saavutetaan ne tavoitteet. Jos me vyörytetään veronkorotusten kautta nämä päästöt ikään kuin sitten kaikille sektoreille, niin se tarkoittaa sitä, että siellä kulutustavarapuolella, palveluiden puolella tullaan kohtamaan alentunut kysyntä. Ja itse asiassa ne vääristymät talouteen tulee olemaan suurempia kuin että nämä asianomaiset sektorit, joiden on paljon halvempaa sitten tehdä ne vähennykset sinne tai nielua vahvistavat toimet tai vähennykset maankäyttösektoriin. Niin kyllä taloustieteilijä mä sanon, että se tulee Suomelle paljon kalliimmaksi ja se vääristää näiden muiden sektoreiden toimintaa aivan tarpeettomasti. Siellä on paljon sektoreita, jotka on tehneet ilmastotyönsä hyvin. Se on myös niiden tuottajien kannalta epäoikeudenmukaista, että ne kohtavat alenevan kysynnän. No itse asiassa on myös semmoinen riski, että jos tämä vaikutus on kovin iso, se alkaa vaikuttaa palkanmuodostukseen. Jos se alkaa vaikuttaa palkanmuodostukseen, siitä voi sitten tulla yhtä ja toista, niin kuin, sanotaanko tämmöistä dynaamisempaa makrotaloudellista harmia. Eli siis nimenomaan taloustieteen näkökulmasta tämä on hyvin huolestuttavaa. Ja ehkä näistä vääristymistä ei ole puhuttu niin paljon poliittisessa julkisuudessa vielä. Se on kiinnostava. Itse ajattelen sitten niin kuin, politiikan tutkijana, että sehän ei niin kuin, tämä vaikutukset ei välttämättä jää siihen sitten näihin vääristymiin ja sitten tähän niin kuin epäoikeudenmukaiseksi luultavasti koettavaan tulonsiirtoasiaan, vaan tässähän voi seurata siis aikamoinen EU-kriittisyyden aalto, semmoinen vastareaktio, jopa jonkinlainen kriisi, koska puhutaan kuitenkin tosiaan suhteellista summista. Niin onko mahdollista, että me nähdään tässä niin kuin jonkinlaiset hiilinieluvaalit vielä jossain vaiheessa, jossa tämä niin kuin EU ja Suomen maankäyttö tosiaan nousee ihan keskiöön niin kuin poliittisessa julkisuudessa? No, jos ajattelet niin kuin Suomen vaaleja. Niin, Suomen vaaleja. Niin arvelen kyllä, että näin ei käy. Siis EU pyrkii olemaan korrekti kaikkia jäsenvaltioita kohtaan, mutta on kyllä tiedän, että on jo nyt hyvin kriittinen Suomen toimimattomuutta kohtaan. Että kyllä tämä pitäisi enemmän täältä meidän pitäisi itsemme tähän herätä ja meidän pitäisi itsemme niin kuin osata tehdä nämä kalkyylit oikein niin, että päättäjät tekevät oikeita ratkaisuja. Vaan pelkään semmoista niin kuin populistista EU-kriittisyyden aaltoa, joka saattaa saada tästä sitten lisää bensaa itselleen. No itse asiassa sitä bensaahan tässä niin kuin valetaan koko ajan. Siis meillähän on ihan selvästi myös, että siis tämä alan niin kuin lobby on jo käynnistänyt yhtä ja toista, että aloitetaanko nyt niin kuin sanotaanko, että meillähän tulee jatkuvasti näitä jopa muka viestintätutkimuksia, jotka kertovat, että metsäkeskustelusta hyötyvät luonnonsuojelijat tai metsänomistajat eivät niin kuin, ovat ainoita, jotka ymmärtävät, miten metsiä hoidetaan, tai EU ei ymmärrä mitään metsien hoidosta, vaikka EU näyttää ymmärtävän paljon enemmän kuin suomalaiset osa meidän ammattilaisista. Sitä kyllä käytetään, ja sen takia se onkin sitten tähdellistä, ja se on myös masentavaa sitten välillä, on tähdellistä, että näistä asioista tulee oikeita argumentteja. Ja on vähän masentavaa, että nekin poliitikot, jotka yrittävät puhua näistä, eivät osaa puhua muuta kuin yleistä hurskastelua. Tähän tarvitaan paljon siis konkretiaa ja sellaista niin kuin asioiden selventämistä.
Joo, helppo olla samaa mieltä. Ja, että ehkä se, mitä me tässä nyt eurovaalien alla kuullaan, niin se on jonkinlaista myös semmoista kuiskuttelua vielä, vaikka sitä tosiaan valetaan, että se voi vielä, sen volyymi voi nousta kovasti sitten, kun todella aletaan puhua konkreettisista julkistalouden niin kuin maksuista ja niin Ja, poispäin. No toinen kysymys, mikä mulla on, mikä on ehkä vielä tätäkin synkempi, on sitten, se on mun mielestä niin hurja pylväsdiagrammi, minkä näytit, minkä parissa me vietettiin aikaa, missä siis vuodesta 90 vuoteen 2022 maankäyttösektorin päästöt on olleet lievässä kasvussa, tai tasaiset välillä, mutta sitten taas hieman nousseet, siis yli 30 vuotta. Samaan aikaan, kun niin kuin nähtiin, niin mitä on tapahtunut päästökauppasektorilla, niin mikä olisi semmoinen niin kuin lyhykäisyydessään semmoinen, mikä tekee tämän niin kuin ymmärrettäväksi? Mikä, sen, niin kuin, mikä se poliittinen niin kuin todellisuus siinä on? no, ehkä voisi sanoa vaikka 3. Ensimmäinen on se, että vuonna 1995, kun Suomi siirtyi EU:hun, niin silloinhan me omaksuttiin tämä nykyinen maatalouden tämmöinen niin kuin, kehikko, politiikkakehikko, joka perustuu siihen, että erittäin alhaiset tuotantopanokset ja suuret pinta-alat, koska tulonmuodostus tuli sieltä EU-pinta-alatukien kautta. Ja se voidaan näyttää teoreettisesti ja se näkyy empiirisestikin, että tämä pinta-alatuet niin kuin johti siihen, että pinta-aloja alettiin maksimoimaan, koska se oli se helpoin tapa saada sitä tuloa, noin 500 € per hehtaari. Toinen syy siihen, että tätä on tehty, on tietenkin se politiikan puute nyt esimerkiksi ennen muuta tämän niin kuin metsäkadon osalta, että ei ole välitetty siitä pellonraivauksesta. Ja kolmas syy on, voisiko sanoa, hyvin epäonnistunut vesiensuojelupolitiikka, jossa siis viljelijöitä jopa niin kuin pakotettiin esimerkiksi tämän fosforin takia, siis pakotettiin vastentahtoisestikin raivaamaan, että on riittävästi lannanlevitysalaa, jotta sitten niin kuin voidaan karjalukua kasvattaa. Sen sijaan, että olisi lähdetty siihen lannan separointiin ja teknisiin ratkaisuihin, joilla sitten myös ne ravinteet saataisiin paremmin hoidetuksi sitten niille tiloille, jotka on puhtaita kasvintuotantotiloja. Eli politiikan epäonnistuminen aika monella sektorilla. Ja sitten tosiaan tämä epäonnistunut freimi, jos Suomessa ei ole käyty ikinä keskustelua. Viimeinen keskustelu maatalouden suunnasta käytiin 1994 oikeastaan, juuri ennen sitä. Ja nyt se pitäisi osata avata uudelleen. Poliitikot vuodesta toiseen itkee, että viljelijät ei tule toimeen ja viljelijät ei oikeasti tule toimeen. Ja se on ihan tämän niin kuin, huonosti piritetyn frameworkin ansiota. Pitkä aika kyllä ja isoja tommosia töitä tuleville hallituksille ja niin poispäin. Jos haluaa jotain vähän positiivisempaa nostaa, niin jotenkin on tässä viitattu tabuihin ja konsensukseen, mutta kun puhutaan tuosta uudesta teollisuudesta ja vedystä, puhtaasta sähköstä ja siihen kytkeytyvästä päästöttömästä teollisuudesta, niin eikö voisi ajatella, että tämmöinen niin kuin teollisuuspolitiikka jo sanana, niin sehän oli pitkään kanssa semmoinen hyvin ei-toivottu, ehkä jopa vähän tabu suomalaisissa avainministeriöissä ja julkisessa keskustelussa. Ja sitähän se ei enää ole. Että tämmöinen niin kuin, järkevä valtion niin kuin interventio on nyt paljon paremmassa huudossa kuin mitä se oli 5-10 vuotta sitten varmasti. Ja sehän nyt on, siinä on niin paljon kansainvälisiä esimerkkejä sitten, mitä tulee Yhdysvaltoihin ja sitten myös tähän Euroopan vihreään, minkä mainitsit. Eikö tässä ole nähtävissä niin kuin positiivinen kehityssuunta? No ihan ehdottoman positiivinen kehityssuunta ja toisaalta myös tarve, koska monethan näistä ratkaisuista, no ajatellaan vaikka vetyverkkoja ja tämmöisiä, niihin sisältyy niin paljon semmoisia, sanotaanko positiivisia ulkoisvaikutuksia, eri sektorikytkentöjä ja muita, että niitä ei yksi yritys oikeastaan niin kuin fiksusti voi hoitaakaan. Et me myös tarvitaan se valtio sinne, joka osaa katsoa sen kaikkien edun ja niin kuin sopeuttaa sitä kokonaisuutta parhaiten niin kuin yhteen. No, edellinen hallitus teki semmoisen päätöksen, että tehdään tämmöinen niin kuin pilotti tästä asiasta, että nähdään miten se toimii. Tanskassahan tämä on hirmu pitkällä. No sitten törmättiin tähän suomalaisen niin kuin byrokratiaan toisaalta, eli kyllä sä voit hyvin kuivata peltoja ja kuivata soita, ei tarvitse kysyä keltään mitään pois. Mutta jos sä palautat sen, niin pitääkin saada naapureiden lupa.
Ja pitkin eduskunnan valiokuntia sitten kansanedustajat on meikäläisellekin itkenyt, että eihän tätä voida tehdä, kun on tällainen. Sitten mä oon niin kuin kysynyt siltä, että hei, ootteko te lainsäätäjiä vai ette? Eikö typeryyksiä voida korjata korjaamalla lainsäädäntöä? Mutta siis tämä on niin kuin ollut tämmöinen, sanotaanko, niin kuin puhtaan tekninen este. Sitten tässä tuli tämmöinen arvovaltakysymys, että se kävi vähän valitettavasti niin, että eräässä yhteydessä nykyinen pääministeri taisi kritisoida, että tämmöistä hörhöilyä kuin vettäminen ja kosteikkoviljely esitetään. Ja varmaankin on sitten niin, että ei hallitus voinut enää sitten budjettiriihessä päästää sitä läpi. Mä luulen, että se perustui puhtaaseen tietämättömyyteen. Myös kuvitelmaan sitten siitä, minkä ympäristöministerikin sanoi, että nämä eivät ole niin kuin luotettavia tapoja kasvattaa tai vähentää päästöjä, mikä ei tietenkään pidä ollenkaan paikkansa. Joo. Voisi kuvitella, että poliittinen paine tämmöisten niin kuin kohtuuhintaisten ratkaisujen niin kuin toteuttamiseen sitten kuitenkin kasvaa ja nimenomaan nämä tietämättömyyden verho sitten tässä poistuu. Et ehkä meillä on jotain optimismia tässä. No joo, voidaan toivoa. Siis kannattaa muistaa, että kun Euroopan unioni miettii parhaillaan myös sitä, että siis kaikkialla Euroopassa maatalouden päästöt on niin kuin aivan, niin kuin, sanotaanko näin, että ei ne ole kasvaneet, mutta ei ne ole vähentyneetkään. Ja EU miettii tällä hetkellä sitä maatalouden päästökauppaa, ja siellähän on yksi päästökauppaversio, mahdollisuus, jossa se päästökauppa käydäänkin vaan, tai siihen sen piiriin tulee vaan turvemaat. Silloin se iskisi Suomeen aivan järkyttävän kovaa, se iskisi Saksaan, se iskisi Puolaan, Hollantiin, Britanniaan ja Irlantiin. Ja olkoon siinä nyt se semmoinen niin kuin pelote siihen, että maailmalla turvemaiden käyttö ruoantuotantoon on totaalisen tuomittua yhä enemmän ja enemmän. Ja me taas ollaan niin kuin vaan ajettu turvemaita sisään enemmän ja enemmän. Eli me voidaan myös törmätä siihen, että tuolta ulkoa tulee shokki. Se on nyt tässä metsäkatoasetuksessahan on jo törmätty tähän. Eli ei saisi syntyä sitä tilannetta, että viljelijät joutuu samaan asemaan kuin turvetuottajat. Että poliitikot hyssyttelee ja sanoo, että hyvin menee, ja sitten yhtäkkiä EUn päästöhinta nousee. Riskit on tuolla maataloudessa tällä hetkellä suuret. Siksi pitäisi tulla kyllä järkiinsä tässä asiassa. Millä aikavälillä näet tällä hetkellä EUn piirissä tämän maatalouden päästökaupan niin kuin selvitystyö ja mahdollisuudet? Niin minkälaisesta aikaperspektiivistä me puhutaan? No siis esiselvityksiä on tehty. Samaan aikaan on käynnissä tämmöinen Carbon Removal Certification Framework, joka on sitten olennainen, sitä valmistellaan. Se on myös olennainen osa sitten, jos tämmöinen järjestelmä tulee. Sitä on valmistelleet yhteistyössä DG Klima ja DG Agri, eli se ei ole vaan niin sanotusti ilmastotyyppien tekemä, siinä on maatalous. Mutta sä voit ajatella sitä näin, että maatalouden päästöt Euroopassa on reilusti yli 400 miljoonaa tonnia. Vuonna 2040 EUn fossiili- ja prosessiperäiset päästöt saa olla se vähän yli 800 miljoonaa tonnia. Maatalouden päästöt olisi 50% siitä. Jossain vaiheessa niille on pakko tehdä jotain. Ja se on se pakko, joka tässä nyt on pannut EU miettimään näitä asioita. Ja samalla se, että CAP, tämä Common Agricultural Policy, yhteinen maatalouspolitiikka, sehän on ollut jarru kaikkiin. Tämä on myös yksi keino, jolla EU pääsee siitä vähän murtamaan. Eli siis seuraava parlamentti, jos siellä on poliittista tahtoa, voidaan panna liikkeelle. Tosin siis tällä hetkellä EU on ottanut taka-askel, se on paljon varovaisempi viljelijöiden kritiikin takia, että ei ole mitenkään varmaa. Mutta kyllä perspektiivinä se on olemassa. Joo. Täällä chatin puolella professori Atte Korhola toteaa, että biopolttoaineet skaalautuu isossa kuvassa lopulta hyvin rajallisesti, mikä pitää paikkansa, katsotaan oikein globaalia perspektiiviä. Niillä on omat tosiaan rajoitteensa. Mutta meidän on aika varmaan lopetella seminaari. Kiitoksia kuulijoille, kiitoksia kommenteista ja keskusteluhan jatkuu varmasti. Ja erityiskiitos Markku Ollikainen, oli erinomainen infopaketti, oli upea aamu. Kiitos paljon. Kiitos.